Kaikki on saatu paikalle ja Veikkausliiga ottelu PS Kemiin Vaasan palloseura päättynyt juuri 1-4 vierasjoukkojen voittoon. Paikalla molemmista joukkueista päävalmentajat ja Vaasan palloseurasta Joonas Vahterä ja Kemiin Joona Veteli. Aloitetaan Vahterä sinusta. 3 pistettä Vaasaan. Kerro vähän omia mietteitä pelistä. Ei siinä mitään. Voittoa tultiin hakemaan ja voitto tuli. Pantiin kaikki peliin vaan ja luotettiin taas siihen omaan peliin. Hyvä tulee. Onko lehdistöllä kysymyksiä? Ne. Tässä Joone otetaan katujoukkoon Joona Veteli. Minkälainen peli omasta mielestä oli? No, eka puolella siihen VPS eka maali ja sitten meiltä ihan kohtalaista, mutta sen jälkeen ihan unessa koko joukko, että oltiin myöhässä sen jälkeen jotain tilanteessa. VPS on se sivuoto. Joonalle kysymys. Sitten vierasjoukkojen päävalmentaja Petri Vuorne. Kerro omat kommentit. Niin kuin Vahtera tuossa sanoi, niin voitto tuli, niin siihen me ollaan tyytyväisiä. 3. voitto putkeen tässä vaiheessa kautta, tärkeitä pelejä ja joukkoja osoittaa ja pystyy tähän, niin hyvä. Pelin suhteen niin tuntuu hyvältä, niin kuin tietysti koko kauden tuntunut, mutta me ollaan kasvettu tässä kauden aikanakin pelillisesti. Ja tänään se mun mielestä näkyy hyvällä tavalla. Ja tänään on voitu tehdä enemmänkin maaleja kuin 4. Ja ennen ottelua tapahtui asioita, että yksi tippuu pois avauksesta ja toinen tulee tilalle ja ei oikeastaan näy millään lailla. Pelaajat reagoi hyvin tilanteisiin ja tulee suoraan avaukseen. Jerry Voutilainen tulee kärkeen ja tuo vähän erilaista pelaamista sinne ja näyttää omaa maalilla, että haluaa olla avauksessa. Kaikkiin pelaajiin tyytyväinen ja pelinkin. Pelistä löytyy paljon hyvää yhteisesti. Mikä tuo muutos oli? Kuka jäi pois aloituksesta? Veri Lampi jäi pois ja se on se muutos. Niin kapteeni, veli ihan kapteeni. Yksi kapteeni, kapteenista. Okei. Okay. Se jäi viime hetkellä? Joo. Mikä siinä oli? No, en ole yleensä kertonut, että mitä vammoja heillä on. Okei, okei. Vamma oli joo. Sillä se kuin tai vaiva. Joo. Onko muita kysymyksiä, Petri? Tässä joo, niin siirretään kotijoukkueen päävalmentaja Jari Oomaan. Teille jää vielä pelattavaa viikonlopulta. Joo, kyllä me tehdään tänne helvetin vaikeaksi itselle. Mut itse mä tehdään, että se on just tällä, että jos me hävitään tuolla sunnuntaina ja 2 menee meidän ohi, niin se on mitä me ansaitaan, että ei tässä niinku sen enempää saa. Tää on tämmönen meidän tarina, että vastustaja tekee maali 2, niin se katkaisee meidän selkärangan ihan täysin. Se niinku tuntuu, että mennään ihan lukkoon. Me ei uskalleta yrittää edes pelata. Siinä on, tuntuu, että meillä on kuitenkin taitavia jätkiä, jotka pystyy pelaamaan. Että sitä voisi joskus yrittää vähän niin lyhyemmälläkin pelata, mutta se vaan niin kuin tuntuu olevan pirun vaikeaa. Että nyt on joku hirveä jännitys aina silloin tällöin ja kipsi päällä tässä niin kuin omassa pelissä. Että me vaan yritetään nyt niin kuin selviytyä tästä kauheasta. Että ei tässä oikeastaan sellaista niin kuin pelillistä hienolta hirveästi näytty se meidän hommassa. Tuossa lopussa vähän yritetään nykiä sinne ja saa iso mies sinne boksiin, niin keskitykset on ihan luokattomia. Ei yhtään siellä niin lähisuunnallakaan. Mutta paljon meillä on vielä tekemistä tässä niin tuon joukkoon kanssa. Mitä lääkkeitä tässä on vielä viikon aikana tehtävissä? No ei, mehän tuossa Interi vastaan pelattiin tuonne mallikelpoinen puolustuspeli, niin onko meillä muuta hirveitä chanceja tuolla Kuopiossakin sanoa. En tiedä, katsotaan niin, mutta Mut kyllähän tämä nyt, kun siinä kuitenkin oli PVS tietää, että se pitää palloa ja se hyvin piti tuossa alussakin, mutta me oltiin niin kuin ihan hyvin mukana siinä ja maali oli hyvä. Sitten tulee 2 tuommoista ryntäystä, mitä me ollaan niin kuin ehkä helmikuusta asti opetettu, mitä ei saa tehdä, niin 2 semmoista niin kuin periaatteessa ryntäämistä, mistä tulee sitten läpiajoa, sitten toista tulee rankkaria ja maaleja, niin jotenkin turhauttaa hirveästi aina samoja asioita käydä läpi. Mutta sen takia me ollaan tässä tilanteessa nyt tässä sarjataulussa. Onko Jarille kysymys? Aiheuttaman tönruusin poistu.
Eerik oli sen verran väsynyt, että pyysi jo vähän itsekin tuosta pois. Mites siinä on aika paljon varoituskorttia? Täyttykö kummankaan joukkueen pelaajilla tili? Ei meillä varmaan ainakaan tää. Mä en ole varma. Meillä on aika monta pelaajaa, jolla on 3. Et voi olla, että jollakin. Mä en edes muista, ketä kaikki sai kortteja. Aivan. Miten muuten Sebastian Strandbergille kävi siinä? No pahasti vai? No, katsotaan, voi olla. Näytti ainakin sillä, kun heti tulee vaihtoa, niin se voi olla, että se on pitempään. Katsotaan. Tuossa nyt lähipäivänä selviää. Onko vielä kysymyksiä? Vehkäläksellä on nyt hyvät mahdollisuudet tuonne Euroopan. Mikä siellä viimeinen peli? Meillä on kotona Lahti. Aha, ei ole helppoa se. Ei, todella kova. Mutta ollaan itsemme laitettu sellaiseen tilanteeseen, että meillä on tavallaan se omissa käsissä tällä hetkellä. Se on hyvä asia. Meillä on sitä itsestä kiinni, niin kuin tänäänkin, ettei kukaan sitä voittoa tule antaa, vaan se pitää käydä ottamassa siellä. Se on ihan sama juttu ensi viikon suuntaan. Kiitos. Kiitos. Mikäli ei enemmän kysymyksiä, niin kiitoksia.